Moikka! Niin kivaa kuin matkailuautolla reissaaminen onkin, niin välillä pitää sitä taloa laittaa kuntoon. Ja meillä on tässä talon päädyssä niin tämmöiset valetut rappuset, johon on aikanaan, mä oon itse nämä laatottanut toistakymmentä vuotta sitten. Silloin jäi saumaamatta laatat, joo, käsi pystyy virheen merkiksi. Ja nyt sitten alkoi ole muutamia laattoja tässä parin vuoden sisällä alkoi irtoilemaan ja nyt on se hetki, kun nämä pitää korjata. Ja nyt koputeltiin tässä nämä sellaiset laatat, missä oli vähänkin jotain irti joku nurkka ja otettiin ne irti tuossa. Ja itse asiassa tasan puolet, 40 laattaa irti, 40 kiinni. Nyt mä oon harjannut teräsharjalla saumojen välit ja harjannut muutenkin niinku, noin niinku suurimmat liat, pölyt, mullat, mitä tässä nyt on ollutkin, niin pois. Seuraavaksi me aletaan, tuossa meillä on tämmöinen kivipesuaine, millä me nyt suihkutetaan tämä kokonaan ylös. Se sitten annetaan sen vaikuttaa vähän aikaa, se sitten ottaa hometta, levää, sammalta, kaikkea muuta siinä sitten veksi. Ja sitten se huudellaan painepesurilla veke ja sen jälkeen aletaan sitten laikkakoneella hiomaan noita vanhoja laasteja veke. Ja sitten ei muuta kuin aletaan lyömään takaisin noita laattoja. Siellä on muutama laatta mennyt rikki. Meidän täytyy aika varovasti se homma tehdä, nimittäin meillä on 4 rikkinäistä laattaa ja meillä on 5 varalaattaa, niin tässä täytyy olla aika varovainen tässä hommassa, mutta katsotaan miten meidän käy, jännityksellä edetään. Tarkoitus olisi tämä nyt laittaa kuntoon, että se kestää sitten taas seuraavan 10 vuotta. No joo, niin kuin näkyy, niin ihan pelkällä pesemiselläkin tulee ihan valtava ero, niin kuin likaset nämä on ollut, mutta tosiaan täällä niin kuin näkyy, tässä niin on vanha tasote, on pikkasen, ei ole syvälle halki, mutta se on tuo pinta niin kuin halennut tuossa, niin koputellaan, jos siitä joku irtoaa vekeä ja sitten sen jälkeen ne vielä laatotuksen jälkeen, niin sitten vedetään sokkeli, tasote siihen ja sitten maalataan vielä sokkelimaalilla, niin saadaan näistä sitten uudet. Eli nyt ollaan piikattu nämä vanhat saumalaastit vekeä ja sen jälkeen tuommoisella kuppitimanttihioma koneella hiottu tää. Ja nyt sen jälkeen vielä sitten harjattu kaikki, no itse asiassa eilen vielä huuhtelin eka vedellä ja sitten harjattu tänään kuivana tämä veke. Vielä parempi olisi, kun olisi joku teollisuusimuri, millä olisi vielä imuroinut, mutta nytpä joo, niin nyt se harjaaminen saa riittää ja tai kelvata. Ja nyt laitetaan primeria tänne pohjaan ja tämä primeri pitäisi sitten semmoisen parisen tuntia antaa kuivua ja sen jälkeen me päästään kiinni laatoitushommiin sitten. Tää levitellään tällä aika ohueksi kerrokseksi tänne. Ei olla Matrixin kuvauksia aloittamassa, mutta on näistä kuvauskamppeista hyötyä tässäkin. Saatiin rakennettua tämmönen varjostettu katos tähän, nimittäin kohta alkaa tuolta porottaa aurinko aika kovaa, niin saatiin tämmönen varjo rakennettua tähän näistä kuvausvalojen jaloista ja näin, ja green screeniä vähän parin kertaa taitettuna siinä päällä, niin hyvä varjo. Ja sit on mustaa flagia vielä varjostamassa tuolla. Niin. Joo, ei me hukkaa kuvauskalusta täälläkään näissäkään hommissa. No joo, nyt vedetään tässä näitä laattoja korostan. No siis tää ei ole mikään ammattilaisen kuinka rakennat tai laatotat rappusia videoa. Siis ihan täys amatööri teen, mutta kunhan on jotain mitä puuhastella. Eli ei ole mikään opetusvideo tää video, mutta ja ammattilaiset on ammattilaisia. Mut joo, nyt lyödään, tää alkaa nahkottua, niin mä vedän tosta, tää ennen kuin alkaa nahkottua, ei tän vielä nahkotu, mutta. Ja tuolta ylhäältähän sä oot jo tehnyt. Oon tehnyt.
sitten kun ulkona kun laatotetaan ulkolaattoja tai uima-allasta, niin silloin pitää laittaa myös laastia tähän laatalle. Noin. Noniin, hyvältä näyttää. Seuraavaakin. Just saatiin saumattua Sannan kanssa. Sanna Jeesus saumojen pesemisessä ja saumaamisessakin auttoi mua jo. Tehtiin yhdessä saumaukset, että tämän näköistä nyt sitten lopputulema. Tähän tietenkin vielä laitetaan sitten valkoisella nämä niin sanotusti tämä rappusten rinta ja sitten nämä sivut, ettei vielä valmista. No nyt on laatat laatotettu tosiaan ja saumat on kuivunut ja tämän näköistä tästä laatotuksesta nyt tuli. Projektihan jäi sillä tavalla kesken, että nämä rintaosat, niin ne mä kerkesin hioa vielä niin kuin tuohon betonille, mutta sitten tämä lonkkaleikkaus tulikin ennakoitu aikaisemmin, eli mä sain tuon peruutusajan ja nythän on niin kuin 15. päivä kesäkuuta ja eilen tulin sairaalasta, lonkka leikattiin toisessa päivänä, niin tuossa nyt menee sitten hetken aikaa ennen kuin toivutaan siihen kuntoon, että nämä saadaan sitten, mutta nämä niin kuin slammataan samalla tavalla kuin tämä ja sitten hiotaan ne ja sen jälkeen maalataan valkoisiksi, niin tulee sitten siistit. Mutta tämmönen oli piha rappusprojekti, mikä tehtiin tässä nyt ja seuraavalla videolla sitten jotain muuta. Moi!